mestarit ja hopeamitalistit. Liitto tervehtii teitä jakamalla jokaiselle kultamitalimineetille ja hopeamitalimineetille oman ruusun. Ja lisäksi niin Riitta Taipale soitti tänään Tampereelta, toivottiin, että he seuraakin toivottaisi teidät tervetulleeksi. Ja kerperät ovat sitten Riitan antama lahja teille kaikille. Voimistelijoille, koreografeille ja valmentajille. Onnittelut kaikille! Isot aplodit! Uskomatonta. Ei voi käsittää vielä, mitä on tapahtunut ja ihan uskomaton fiilis. Pikkuhiljaa alkaa saavuttaa tajunnan tason, että mitä on tapahtunut. Mutta uskomatonta. Tämä on mielettömän ylpeä olo siitä, että tuli voitto, että mitalli olisi ollut ihan tai hieno jo sinänsä, mutta että vielä niin kuin kultainen, niin on se aika mahtava tunne.